Moikka kaikille ja tervetuloa simulaatioiden ihmeelliseen maailmaan. Mun nimi on Anssi ja joku on ehkä joskus tituleerannut mua jonkunnäköiseksi simulaatioasiantuntijaksi. Tiedä sitten siitä, mutta se mikä on ainakin varma on se, että mä olen simulaatiosta erittäin kiinnostunut. Mä tulen tässä sarjassa esittelemään teille erityyppisiä simulaatioita ja vähän ilmiöitä niiden taustalla. Me lähdetään liikkeelle tässä pilottijaksossa ambulanssisimulaattorista ja toivottavasti tähän sarjaan saadaan paljon muitakin simulaatioita ja simulaattoreita ja simulaatioasiantuntijoita, jotka vähän kertoo meille sitten siitä simulaatioiden ihmeellisestä maailmasta. Tervetuloa mukaan! Tosiaan, seuraavaksi päästään tämän ambulanssisimulaattorin kimppuun. Me ollaan tällä hetkellä Helsingissä Metropolia-ammattikorkeakoulun Myllypuron kampuksella, jossa on tämmöinen hieno ambulanssisimulaattori, mitä kohta päästään testaamaan. Terveydenhuollossahan simulaatiot on ollut käytössä jo vuosikymmeniä, ja siellä on perinteisesti käytetty semmoisia simulaatioita, mitkä on tämmöisiä roolipelimäisiä, missä osallistetaan muun muassa opiskelijoita siihen itse skenaarioon mukaan. Eli käytännössä opiskelijat pääsee mukaan siihen simulaatiotehtävään tai tarinaan, ja he toimivat siellä näyttelijöinä ja sitten tietysti myös simulaation suorittajina. Mutta tällä kertaa me ei mennä katsomaan niitä simulaatioita, vaan katsotaan tämmöistä perinteistä simulaattoripohjaista simulaatiota. Noissa terveydenhuollon simulaatioissa ei välttämättä ole simulaattoreita ollenkaan. Mutta ennen kuin mä pääsen ajamaan tätä hienoa simulaattoria, niin meidän simulaatiokuru Ari-Pekka kertoo siitä muutamalla sanalla. Joo, morjesta. Tässä on Metropolia-ammattikorkeakoulun ambulanssisimulaattori. Että se on niinku kokonainen auto, joka on rakennettu ajettavaksi ja sitten siellä on sisällä täydelliset hoitovarusteet, mitä normi-ambulanssista löytyy. Eli simuloidaan tällä sekä ajamista että hoitoa ja ajonaikaista hoitoa. Siihen tämä on. Millaiseen opetukseen teillä tässä tätä simulaattoria käytetään? No siis tämähän tuli alun perin tuli pelkkä auto tänne, jolloin tämä oli yksi meidän simulaatiokeskuksen tämmöisistä simulaatiostudioista. Eli me harjoiteltiin hoitoa ahtaassa ambulanssissa, se oli se alkuperäinen. Ja sitten kun testaari saatiin mukaan ja muuten tehtiin tästä tämmöinen ajettava yksilö, niin nyt sitten on ihan ajoneuvon käsittelyä ja hälytysajon opettelua ja kohta puoleen, kun seuraavat kurssit alkaa, niin sitten kaikki tehtävät on miten samalla lailla kuin ensihoidossa, että pari tulee tänne, istuu autoon, saa hälytyksen, ajaa kohteeseen, sen jälkeen ottaa tuota tavarat ja menee tuonne kotitilan simulaatiotilaan ja hoitaa potilasta ja sitten jos simulaatio sitä vielä edellyttää, niin vievät autoon ja kuljettavat sairaalaan. Että käytännössä ihan kaikkea, mitä arkielämässäkin voi niin kuin tämmöisen auton kanssa tehdä, niin kai siihen pyritään täälläkin. Mites toi hätäajo? Harjoitellaanko sitä teidän koulutuksessa niin kuin yleisesti, jos ajatellaan, että ei ole simulaattoria, niin treenataanko sitä yhtään tämän koulutuksen aikana? Ei varsinaisesti, että meillä on oikea auto tuolla ja joskus on muutamien kurssien kanssa kokeiluluontoisesti lähdetty tuonne liikenteeseen ajamaan ja sitten kuviteltu, että tehtäisiin hälytysajoa ja näin, että nyt vasta kun tämä simulaattori ja tuo ohjelma on valmis ja seuraavat päivitykset kun sit lopulta tulee, niin sen jälkeen niin voidaan harjoitella hälytysajoa. Ja sehän ei ole millään muulla mahdollista hälytysajon harjoittelu kuin tämmöisellä simulaattorilla, kun aitoa autoa ei voi mennä tuonne kadulle ja laittaa piipaat päälle ja sori, väistäkää. Eli siinä mielessä simulaattori ajaa tässä niin kuin siihen tarkoitukseen hyvin asiansa. No, koska vaihtoehtoa en ainakaan näe, että millä sitä voisi harjoitella. Ja nyt että tässäkin on se, että koska tämä on massaopetusta meidän simulaatioharjoitukset, niin tarkoitus on sitten, kun nuo päivitykset on kunnossa, niin ottaa se vielä niin, että tuolla 20 ihmistä seuraa, kun muut 2 tuolla yhteistyössä tekee sitä hälytysajoa. Sehän ei ole yksin ajamista, vaan se on sitä, että toinen navigoi ja opastaa ja toinen keskittyy siihen ajamiseen ja kaikki radioliikenne ja kaikki muu on. Eli se on pari työskentelyä, vähän niin kuin lentokoneen ohjaaminen ja hälytysajo. Just näin.
terveydenhuollon simulaatiossa ja tietysti varsinkin ensihoitopuolellahan ollaan perinteisesti käytetty hyvin paljon tämmöisiä roolipelityyppisiä niin kuin skenaariopohjaisia simulaatioita, missä esimerkiksi opiskelijat sitten esittää jotain roolia. Miten sä näet, että tämä tuo, niin kuin jos mietitään kokonaisuudessaan sitä simulaatioprosessia, mikä teiltä on, niin miten sä näet, että ambulanssisimulaattori niin kuin siihen ikään kuin kytkeytyy tai mitä hyvää lisää siinä voisi olla? No ei siinä nythän tässä ei sinällänsä ole se roolipeli tähän vaikuta. Että meillä yksi opiskelija aina näyttelee potilasta, että se nyt on tehty tähänkin asti, että se ei sinällänsä se ole semmoinen suora linkki tähän. Mutta nyt jos ajatellaan, että simulaation tarkoitus on jäljitellä oikeaa elämää ja sitä käytännön elämää, niin nyt kun ne tehtävät lähtee siitä, että ne saa hälytyksen ajakohteeseen ja ottaa tavarat ja menee sen jälkeen tonne, niin kyllä se sitten kun ne menee sitten sen jälkeen työelämään ja ihan samalla lailla orientoituu siellä, että nyt otetaan ja kävellään kohteeseen ja muuta, niin ne on semmoisessa tilanteessa, että me ollaan tehty tätä jo ennenkin, vaikka ei ole yhtään kekkaa vielä ajettu. Kyllä se niin valmistaa aika lailla. Hyvä, kiitoksia. Haluatko vielä jotain loppukommenttia sanoa simulaattorista tai simulaatiosta ylipäätänsä tässä kohtaa? No hei, mä nyt on semmoinen simulaation fanittaja yleisesti ollut jo vuodesta 2006 asti ja nähnyt sen vaikutukset, että miten paljon se vaikuttaa siihen oppimiseen. Eli kun oikein suunnitellut simulaatioharjoitukset ja todenmukaiset harjoitukset, että kuinka pirun valmiita ne opiskelijat on siinä vaiheessa, kun ne täältä lähtee pois, versus siihen aikaan, kun itse opiskelin ja tämmöisiä harjoitteita ei ollut. Että se laatuero on niin järkyttävä, kun tätä menetelmää näin täällä käytetään. No millainen simulaattori tämä on sitten ajossa? Tämähän on tosiaan ruotsalaisen Tenstarin valmistama tämä softa, mikä tässä on. Ja Tenstar on pitkään jo tehnyt softia etenkin työkonepuolelle ja nyt sitten myöskin viime vuosina niin henkilöautopuolelle. Ja täytyy sanoa, että tämä on kyllä ihan onnistunut kokonaisuus, mikä tässä on saatu aikaiseksi. Tämä simulaatio simuloi kaupunkia suhteellisen kivasti. Ja tämä auton käsiteltävyys on ihan kivaa luokkaa. Hivenen herkkä ohjaus tässä on, mutta muuten tämä on mun mielestä varsin onnistunut kokonaisuus. Tässähän mielenkiintoisesti on rakennettu toi etuskriini-systeemi, eli se on rakennettu tuommoisilla kiinteillä näytöllä, mitkä on ikään kuin pultattu kiinni tähän simulaattorin runkoon. Siinähän on useita mahdollisuuksia, miten se oltaisiin voitu rakentaa. En antanut suuntamerkkiä. No niin, en antanut suuntamerkkiä, en osaa ajaa. Eli siinähän on tosiaan useampia mahdollisuuksia, mitä se olisi voitu rakentaa. Senhän voisi tehdä esimerkiksi semmoisella laajaskriineillä, valkokangastyyppisellä ratkaisulla, tai sitten jollain kuperalla uun-muotoisella isolla skriinillä, tai sitten esimerkiksi tällä versiolla, mikä tässä on tehty, eli ne on puutattu tosiaan kiinni tuohon auton runkoon. Se mikä hyöty tässä on esimerkiksi tuommoiseen irralliseen screeniin, mikä olisi tuo tulesin edessä, on se, että tästä hyvin vähän näkee tuota ympäröivää maailmaa. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi simulaattoripahoinvointiin se vaikuttaa positiivisesti, eli silloin ei tule semmoista irrallista vaikutelmaa siitä, että tuo vieressä oleva ympäristö ikään kuin pysyy paikallaan ja sitten tämä meidän simulaatioympäristö taas tässä koko ajan liikkuu. Eli se auttaa sen suhteen. Eli siinä mielessä ihan järkevä ratkaisu. Ja muutenkin se on mun mielestä ihan toimiva nimenomaan tässä simulaattorityypissä. Muuten niin kuin sanottu, niin simulaatio on varsin kiva ja me voidaan tosta laittaa meille hälytysajo päälle. Niin silloin kun me lähdetään ajamaan hälytysajoa, niin meidän ei tarvitse välittää mistään liikennesäännöstä, eli voidaan ruveta vähän kaasuttamaan kovempaa. Ja toisaalta sitten muu liikenne tuolla väistää meitä aika kivasti, eli he pyrkii silloin ajamaan sivuun. Jos ambulanssi tulee esimerkiksi takaa, niin he pyrkii väistämään sitä sitten sivua. Eli tämä on siinä mielessä ihan toteutettu, tai sitten pysähtymään, niin kuin tässä eräs Volvo-kuski juuri tässä mun ajossa, niin näytti pysähtymään tuohon pysäkille. Eli tämä on siinä mielessä ihan kivasti toteutettu.